aina vipsuttimin nollalla. Se tulee hienoa tunnelemaan siinä. Älä ylös, mut se sit kääntää tuonne vasemmalle, kun se on koko kaari. Ei siellä enää, sinne putoo, kato. Sinne lumpsahtaa. Kohta häviää, se ei pitkään yleensä kestä. Mutta nyt on hyvin vielä kestänyt. Eihän me ei voinut pakko liikkaa sinne hakea. Ihan oi. Aika paha. Ota tää taustamusiikki. Tää on ihan normi. Ties, tää musiikki kyllä. No niin, nyt taas käy. Lähtenyt. Melkein lähtenyt. Take Rubik. Take fire. Ja kovaa. Ei se tähän kuulu, niin se pyörii. Pyörii. Mikäs soitin tää oli? Joku? Herätti keskustelu tuolla toiselle mökille. Ilman muuta herättää keskustelu. Aika ja kovaa luulee. Sehän näkyy joku pannu, niin kuin vanhan veturin pannu. Kädet näkymättömät, pienet mustapisteet vierekkäin, kuka sammuttaa valot. Onko sinun siitä zoomia niin paljon? Ai noin pisteissä. Niin. Just äsken niin kuin toinen meni pintaan. Voiko sinulla jotain noin pieniä? Ai tuossa mustassa osassa. Aika jakaa arpoja, ottaa ja antaa vuorollaan. Kourin on vaan tuuli tekee. Niin, mutta ei mene niinku mihinkään. Siis nyt kun tuuli meistä tuonne. Ei ne mitään haavan lehtiä. Selän takaa naurahtaa. Vettä ja öljyä. Onks tää tapa? Höyheni ja lyjyä. Ei. Kato nyt. Kuka sammuttaa? Kato, musta kuosmanen. Ei ole rehektori. Kato, mustat pisteet hävii. Joo, ne oli varmaan. Onko siinä oikealla vielä 2 metrin päässä musta piste lisää? Mitä täällä on mestä? Vanhaanko mä nakuun?